Hei, meiltä kysytään usein, miten se muutos parempaan suunnitellaan. No, siinä on ainakin 3 hyvää aloituskysymystä. Ensin on hyvä kysyä itseltään, mitä tärkeää minä itse saan tästä muutoksesta. Se on kysymys, joka on hyvin olennainen jokaiselle muutoksen arkkitehdille ja toteuttajalle, koska meistä jokainen varmasti joskus kohtaa sen tilanteen, että meiltä kysytään, oletko itse tämän muutoksen takana aivan oikeasti, onko tämä aivan todella kannattavaa ja oletko rehellisesti tämän takana. Ja silloin pitää vastata, tai pitää pystyä vastaamaan kyllä. Ja se tulee mahdolliseksi, kun peilataan näitä muutoksen tarjoamia hyötyjä omia arvoja vastaan. Toiseksi on hyvä kysyä, mitä meidän ryhmämme saa tästä muutoksesta. Muutokselle tarvitaan aina johtoryhmä, Kotter on sen meille jo opettanut, ja yleensä muutoksen toteuttajista jokainen on jonkinlaisen pienemmän ryhmän tai tiimin jäsen. Ja silloin on siinä ryhmässä ja tiimissä hyvä kysyä, mitä hyötyä, mitä tolkkua tällä muutoksella tehdään. Miten se auttaa meitä parempaan tekemiseen. Ja tämä on sen vuoksi erittäin tärkeä kysymys, koska sillä tavoin me saamme ryhmän voiman sen muutoksen toteuttamisen taakse. Ja 3. kysymys on sitten, kysytään, mitä tärkeää meidän organisaatiomme saa tästä muutoksesta. Se on olennainen kysymys. Silloin on pystyttävä vastaamaan, mitä tämä muutos palvelee, minkälaista kehitystä tämä muutos palvelee, palveleeko se kehitys jatkuvuutta, palveleeko se jatkuvuus turvallisuutta. Organisaatiot koostuvat ihmisistä, jotka haluavat tehdä turvallisesti laumassa niitä hyviä asioita. Ja sen vuoksi näiden kysymysten pohtiminen on ensiarvoisen tärkeää, koska myös näiden kysymysten avulla tai näiden kysymysten vastausten avulla me myymme vielä sitä muutosta moneen kertaan sen prosessin aikana. Eli siis 3 kysymystä. Mitä tärkeää minä saan, mitä tärkeää meidän ryhmämme saa, mitä tärkeää meidän organisaatiomme saa tästä muutoksesta. Ja kun näihin kysymyksiin on hyvät vastaukset, sen jälkeen on hyvä miettiä se 4. asia, miten me toteutamme sen muutoksen, että varmistamme meille nämä 3 tasolla tärkeät asiat. Näistä alkaa hyvän muutoksen suunnittelu. Hyvää matkaa!